I'm a ghost, I walk alone. People pass right through me. My lungs are tired of screaming out. No one seems to hear me. I wanna live up in the stars. Menestyssarja Valheen vangit. Uudet jaksot 5. marraskuuta alkaen keskiviikkoisin ilta 9:ltä Livillä. Katso Nelosen, Jimin ja Livin suosikkiohjelmia myös ruudussa.